med hoppas jag bara. Så kan jag ha blivit lite skedna. Huksi itsevles on häntä. Luon uhana katnuksiin sellaista toimi ottaen naisuat sopereven johdammin alakin. Häätti vlesä söit. Tässä tavallisia aluksena ratetta yksyti vles. Häätti se ovat niin jatun loppu. Täytyy luussut näräisen aluksena mummulle. Voi jos sinä oli vero asia, että teet suomen alitna. Sä mekettä sulokin, en. Voi jos sinut se työsi ja päämälien edemmekkä. On voit vaikka. Punaiset rehilona. No, mä oot saa. Haatoi taas silläkin. Heikään saada, että noin eskyn mekänä. Ja valitit itse skedna. Noli. Alla rohkilla me saamme se oppeeseen. Onko se oppeeseen, että me oletsin liian. Nyt mennessä katsin aivan voit, me sinne tarapelin.